Heikelä Linnanahde Korporaatio. Hyvää huomenta, Pentti Linkola. Huomenta. Te olette ympäristöfilosofi, voisiko näin sanoa? No, se nyt on semmoinen epämääräinen määritelmä, mutta kelvatkoon nyt. Mutta, jos mennään nopeasti itse aiheeseen. Meillä oli vanha tuttunne Esko Valtaoja täällä vieraana. Esko sanoi teistä mielenkiintoista asiaa liittyen tähän Jokelan koulusurmiin, ja se meni silloin näin. Tämä Jokela ja Linkola, niin nehän kyllä liittyvät toisiinsa. Tämähän oli, siellä oli Linkola-fanivideoita sitten laittanut Auvinen nettiin, ja Humanity is overrated -teepaita, mikä sitten Auvisella oli päällä. Tämähän on ihan suoraan Linkolasta, ja hän tässä viimeisessä viestissään melkein suoraan siteerasi sitten myöskin Linkolaa. Näin siis Esko Valtaoja kommentoi. Pentti Linkola, millä silmin itse katselitte tätä valitettavaa Jokelan tapahtumaa? Näin niitä sen pojan, mitä ne nyt oli tuolla, kun mä en ole selvillä ollenkaan tuosta sähköisestä viestinnästä, mutta kuitenkin niin hänen julkilausumiaan, siellähän mä muistin. Se mulle jäi mieleen, että mä olin hirveän hyvässä seurassa siellä, että siellä oli mitä kaikkia, Darwin ja Sokrates ja Nietzsche ja muita, ja että se oli aika imaltelevaa kyllä, että mut mainittiin semmoisessa seurassa, mutta että oikein osaa siitä muuten sanoa. Hänellä hän ei ollut muuta kuin se täydellinen nihilismi, että irtisanoutua ihmiskunnasta, ja oli sitä mieltä, että ihminen on kelvoton, että hän ei sitten enää pitkän päälle nähnyt siinä yhtään mitään. Pentti Linkola, mutta teitä siis imartelee se, että nimenne nousi esiin tässä. Niin, että mä olin siinä Nietzschen ja Darwinin ja näiden Sokrateksen. Onko se nyt päällimmäinen olo, mikä tästä tulee? Mitä, että? Onko se nyt päällimmäinen olo, mikä tästä kaikesta tulee, että jos kaveri laittaa kylmäksi jengiä koulussa ja että niin. Ylpeys? No se on, taas ihan eri asia se, mikä ampumisensa, mutta että se mikään iso tapahtuma tietenkään ollut. Ei ollut iso tapahtuma. No ei millään lailla, mutta olihan se. Tämä oli niin kuin hiekanjyvien rattaistossa. Tälle pojalle suuri asia, mutta ei se yleisesti ottaen ollut mitään. Olette kirjoittaneet, että sodat ovat sikäli hyvä asia, että siellä kuolee ihmisiä ja nimenomaan maailma luisuu kohti tuhoa sen takia, että väestön kasvu on niin kovaa luokkaa. Eli siis lisää sotia, mahdollisimman paljon ruumiita ja mahdollisimman paljon luonnon katastrofeja. Tälläkö maailma pelastuu? Niin, no sehän ei ole suinkaan mikään minun mielipiteeni, vaan jokainen ajattelija tietysti sanoo, että suurin ja oikeastaan ainoa ongelma on tämä ihmisten suunnaton paljon, siis tämä väestöräjähdys, että siitähän kaikki sitten seuraa, ilmastonmuutokset ja muut, että siis tähän mä olen juuri päivitellyt, että sodat olisi niin kuin näennäisesti, ne olisi jonkinmoinen ratkaisu, mutta koska sotia seuraa ja on aina seurannut sitä tämä uudet ikäluokat, niin itse asiassa on sodat on lisänneet väestöä. Tässä katselen näitä teidän vanhoja tekstejä. Täällä on muun muassa tällainen lainaus, jossa sanot, että natsismi oli suurelta osin erittäin hieno filosofia. Mihin tämä perustuu? No sehän oli tietysti, koska se oli viimeinen yritys tätä markkinataloutta vastaan nousta. Siinähän oli semmoinen luontoromantiikka ja tämmöinen. No en mä tiedä, ei mut välttämättä ihan tuota natseista ihan mieleen tuu välttämättä luonnonsuojelu, anteeksi nyt vaan, mutta. No sehän oli se yksi, niitä kuului sen johtoajatuksiin silloin alkuun varsinkin, mutta sitten kun ne lähti tämmöiselle Aleksanteri Suuren ja tämmöiselle maailmanvalloituslinjalle, niin sitten se meni hunningolle. Niin, talu alkaen piti ainoastaan niin polttaa pilveä kavereiden kesken. Niin mikä? Ei mitään. Pentti Linkola. Eihän siellä mitään pilven polttamista. Sehän oli semmoista tervettä elämäntapaa. Joo. Ja sitähän siinä tervettä yritettiin. Mutta se oli tervettä. Selvä. Eteenpäin. Niin, kovasti tervettä silloin alkuun varsinkin. Tässähän nykyään tuntuu, että enemmän nämä ympäristöasiat nousee esiin. Ja ainakin mun mielestä tuntuu siltä, että ihmiset on aidosti nykyään huolissaan ympäristön ja maailman tulevaisuudesta. Olisiko mitään mahdollisuutta pelastaa maailmaa ilman, että tarvii laittaa ihmisiä kaasukammioon tai muuten vaan tappaa? No nehän kuolee muutenkin, että eihän tässä mitään pitkää tulevaisuutta ole tällä lajilla ollenkaan, kenenkään muunkaan ajattelijan mielestä. Että kyllä kai se on selvää, että 100 vuoden päästä tätä lajia ei ole olemassa täällä ollenkaan. Radio Rock. Heikelä Linnanahde Korporaatio.